Joo. Olisiko tossa, joo. Elikkäs RDR Redemption ja pelaillaan nyt tässä näin. Kokeillaan vähän sen, onko tämä hyvä peli. Story vai Social Club. Mennään tonne online nyt ensin, että ei nyt oikein sitten kun mä saan sen kameran, niin mä alan tekemään sitä tarinatehtävää. Okei, no mitäs mä nyt tässä teen sitten? Back. Eli tuolta valitaan online ja story. Ja sitten vaan play. Tätä olisi varmaan kans kiva kokeilla jonkun kaverin kanssa sitten. Mutta ei siitä sen enempää. Lähdetään kokeilemaan ja aloittelemaan tämänkin pelin tämä verkkopeli. Okay, Sheriff. Here they are. Tell the Marshal this ain't how we do things here. But I'll oblige him this once. All right. Let's see what we got. Okei, valitse hahmo. Don't try me now. Okei, kyllä otetaan toi All right, then. mies sieltä. Would you please? I'm gonna need your details. Mä vähän mietin, että kuka saatana kattoo tää aikaa aamusta jotain striimiä. Nimi. You aren't going anywhere and neither am I. Eli jahas, mä voisin kääntää tälleen. Take the time and get this right. You ain't leaving us anytime soon. We're gonna need a fair record of you. Mä tiedän mikä mä tän nimeksi laitetaan vaikka 1, 2, 3 vittu. Muutetaan sit myöhemmin. Tell me
everything except Okei, mitäs täällä? I'd find that hard to believe. Quite a record we'll have on you. Ja sit sillä on 18 vai ei? You're lucky you were caught, you know. The way the town feels about what happened, you were likely to be shot. It's a process, all right, but a necessary one. How you doing with that? Tää on neutraalille kaikki. Okay then. Yep. Tää on vaikka tollanen. Mä en tiedä mitä tää tarkoittaa, mutta joo. Pistetään se vaikka tohon ykköseen. Ääninannot erittäin pieniä muutoksia. No ne. Pistetään vaikka tohon noin. Nääkin on tollasia. Tää tästä ihan sellainen hyväkuntoisen näköinen äijä. Tämänkin voi laittaa none. Joo, tänne ei laita mitään tollasia. Okei.
Okei, mikäs näistä nyt olisi niinku sellainen tärkein asia? Heltti vai stamina vai dead eye? Musta nyt mä laitan yhden palkin ja yhden palkin noin. Ne on kummatkin aika tärkeitä. Staminaa nyt ei vielä silleen tarvi, kun tää hevosella. It's all correct. I'll take a photograph. Place your palms by your chest now for me. Hold it. Jackson! Officer Jackson, move those prisoners! Officer Benton! Kitchens ain't staff! Officer Townsend, those rocks ain't gonna break themselves. What are you standing there for? Get moving! What are you looking at? Go on, get moving! You with the hammer? And you'll do. You need to perform a work detail out near Blackwater. Come on, get in. Open the gate. Come on, Milliken. Yeah! I tell you what, old Jameson is a wretched, sour old bastard, and no mistake. You lot stay calm in there. You aren't saying nothing. Well, you are now. Shut up. You know, my wife has acquired ideas significantly above her station. She's been reading too many goddamn books. Personally, I'm against education. Of women, I mean. And men, I guess. Unnecessary. Doesn't add much to the world. Education. Good day, gentlemen. Oh. Don't do anything stupid. Nobody gets shot. Act like fools, and the pair of you will be dead within a minute. Now, what are your names? Jenkins and Milliken. Well, Mr. Jenkins and Mr. Milliken, throw your guns to the ground and get on down here. That's it. Very glad to meet you. It's not worth being rash. You boys get paid a salary. You get that salary whether these people escape or not. Your wives presumably want you alive. Let them out. Now, please. Okay. Okay. You all run away. Aside from you. Try to stay out of trouble. This is a stroke of good fortune for all of you. Use it. Now, Mr. Jenkins and Mr. Milliken, be so kind as to quickly run away before somebody gets shot entirely unnecessarily. Go on, don't look back. Mr. Wendt, I believe it was $50 we agreed on. It was. Here's 50 each. Each? Yes. Now get out of here, both of you. My employer and I appreciate your professionalism. All we did was stand there and look tough. And you did it fantastically well. Good day, gentlemen. Now, sir, how about you pick up these guns, and we move out? My mistress is waiting for us. Come along. And you better get on this. Hyi. Pakko laittaa aika näistä asetuksista näin. Jää kuntoon.
Pelataan nyt kaikki normaalille. Now, we ought to get out of here before the alarm is raised. No saan nyt jäädä vaikka tohon. Paitsi no jää laitetaan nekin täysille. I'll wait on you. I've waited some time already, but there is some urgency. Tää on kyllä aika hyvä tää. Get to grips with the beast, then we'll ride. Let's just hope no one shows up. Mä en tiedä mikä tää nyt on, mutta... Been a while since you rode a horse. No shame in that, but please. Subtitle speaker, nee, mikä vittu tää nyt on? Näiden kanssa otetaan sitten pelleillä vähän myöhemmin, mutta katsotaan nytten. Joo, sit kamera. Tänne vois kans lisätä tonne, toi on ihan hyödyllinen. Otetaan toi nyt pois ainakin. Mä en nyt jaksais kuulla ketään siellä kiljumassa. Oliko täällä enempää? Ei ollut. No niin, nyt voi jatkaa. It's not much of an animal, but they haven't got far to ride. Yeah, I waited on them moving you some weeks. I can wait a while longer. There will be plenty of time for adventures. Now, if you follow me, please. Ready? Wonderful. I hope you'll forgive the secrecy. My employer particularly values discretion. My name is Mr. Horley, by the way. 6 months at Sisika Penitentiary, awaiting a hanging for a murder you did not commit. Must have felt a whole lot longer, my friend. You still seem strong, though. I mean, doesn't look like breaking all those rocks has left you entirely broken, in body or in spirit. I hope I am right about that. Rounding you folks up, and those sham trials, they were a disgrace. Made a mockery of the rule of law. Still can't quite believe they got away with it. There's others convicted when you were. Came out breathing fire. Maybe you're like that too. Guess we'll see. Or maybe you just want to put it all behind you, forget you were in there at all. That would be fine, of course, but you will listen to my mistress first. She spent a good sum getting you folks out. You owe her an audience. Mistä sen cinematic-kameran saa? Away for a while, so we'll help you get set up in the world. And if you want to accept our offer, you can. He's just up here. There's the camp. Hitch your horse. Tie it here. Okei, latas tääkin sitten.
Siihen niin. She's anxious to meet you. Madam, we're back. Hello. Jessica Leclerc, how do you do? What did you tell him? Nothing, as we discussed. Thank you, Hawley. I do hope we haven't inconvenienced you dreadfully. But seeing as you were due to be hanged in a week, I'm sure you don't object too strongly. I know you're innocent. Well, not perhaps exactly innocent, but not guilty of what you were accused. I know you and those who were with you that died were little more than patsies, and that you were set up by one of 3 men or a woman, possibly by all of them. I can't be sure, but that is all I know so far. And one of these people also made Mrs. Leclerc a widow. And I will avenge my husband's death, so help me God. But I will not avenge it upon them who did not cause it, or caused it unwittingly. Anyway, I'm sure this is all a touch confusing and melodramatic. When the manners... Hawley, please show our guests to their tent and give them some fresh clothes to put on. Very good, madam. Then serve us both a little refreshment. Certainly, madam. This way. You'll find a change of clothes in there, alongside a few other items you might need, a lasso, a knife, and a lantern, I believe. Okei, mulla ei noita, mutta katsotaan täältä. Toi näyttää hyvältä. Tätä on ilman. Ei tarvita. Toi on ihan hyvä. Sitä vaikka toi. Valkoisena joo. Mulla ei oo vielä tollasia. Kai ne on hyvät. Paitsi et pysyks mä... Okei. Joo. That looks more comfortable. Hawley, Here, madam. you're very good health. I suppose it beats dying, hmm? Mrs. Leclerc's husband was murdered by one of his business partners. And I intend to find out which one. Or rather, I intend for you to find out. And kill them. You're the only person I could possibly trust to do whatever it takes. Because you and your accomplices, you're the only other victims of their lies still alive. You see, you walked into the town at approximately the same time my husband was shot in the back, but by another gun, firing different bullets to those you possessed when you were arrested. These bullets, this was their mistake. You were rounded up and sentenced to death, all because you came to town and didn't talk too much and seemed like you were nasty. Anyway, here they are, the people who run Blackwater. Mr. Jeremiah Shaw, banker, real estate speculator, and crook. Mr. Amos Lansing, ranch owner, speculator, and crook. Mrs. Grace Lansing, his wife, society patroness, lover of the arts, crook,
and my former best friend. Teddy Brown, her disgraced brother, outlaw, wanted man, and still in contact with them. All I ask of you is your help in finding out quite what happened. Mrs. Leclerc would like to help you get back on your feet. Get back to work. Whatever your work may be, I don't judge. You want to rob? Rob. You want to save innocent folk? Do that as well. But you need me just as much as I need you. I think we all understand each other. I hope we do. Good. I look forward to rewarding you for killing those who made me a widow. My husband was a true believer in this country and in the West. He was killed for greed. Foul greed when there's quite enough for everybody. I don't care what your scruples are as to killing. I will take the full burden of that sin upon my shoulders. Goodbye, for now. Then Hawley, go introduce him to nice Mr. Cripps. I think you'll like Cripps well enough. He's long past his prime, of course, but he hasn't gone entirely crazy just yet. And he will help you, better than most of his ilk. Cripps! Get up! Hello, partner. Harley. This is your new boss. Oh, pleased to meet you, partner. J.B. Cripps at your service. We'll pay to get your camp established. Mrs. Leclerc is a generous benefactor. And, where are we headed? Eli oikeastaan mikään näistä ei ole muu kuin toi eka. Tämä. Sir, while Cripps is establishing your camp, perhaps you can go to the station and see the clerk, then head to see Clay Davies. He's a horse thief and not a terribly nice one. Then meet Cripps back at your camp. See you shortly, boss. Good luck. I'm sure you're tired. Get this done and you can rest. Mhm. Tää on se eka persoona. Okei. Aha. Tää on se cinematic-kamera. Onkohan mä nyt menossa oikeaan suuntaan? En tiedä. Toivottavasti olen. Olen mä ainakin tähän asti menossa oikeaan suuntaan.
tän hevosen saa pysähtymään. Aha. Darn people. Hello. You must be Harley's friend. He's one of us. He said you also were a discouraged man. I'm very discouraged. Disappointed Alden, that's me. Anyway, it's a pleasure to make your acquaintance. I find your reticence charming. Real charming. By the way, I heard you might want to earn a little money. Well, some gentlemen have been robbing our stages, and they are not part of the club, if you catch my meaning. If you can make them go away, I'm sure they will have something of interest to you. They're up in tall trees. See what you can do, okay? Here, by the way, a catalog, the latest issue. Just came into this armpit from a land more civilized. And if all works out, well, my colleagues and I move around these stations as needed. And all of us are very discouraged. We will all help a fellow sufferer with pertinent information. Good afternoon, sir. Juu.
Ei, sit pitää etsiä jotain. Tuolla näyttäisi olevan jotain. Kuinka iso tää alue on? Okei, tää on aika iso. Ehkä se on tuolla ylhäällä täällä jossain. Luulisin ainakin, että se olisi jossain täällä päin. Aha, tuolla on. Siitä niin. Joo. Siihenkö ne loppu? Näköjään. Saadaan siltä vähän kamaa. Otetaan kaikilta näiltä kamat messiin ja lähdetään vetää. Mä en usko, että näillä kummiskaan mitä on, mitä mä en tarttis. Okay. You're good. You're real good, friend. So, here. Take this. It's a map. Just... Otetaanko se juosta? Kai me annetaan sen juosta. Okei, mitäs täältä löytyy?
Treasure map. Okei. Mitäs täältä löytyy? On tää pikkasen iso tää mappi. Kun menee tänne näin, täälläkin on tää New Austin ja täälläkin päin, joo. Oikeastaan täällä on se mitä mä tarvin. Eli otan sinne toi waypoint. Käydään nyt läpi, että löytyykö täältä vielä mitään hyödyllistä täältä. Mistä sen... Okei, mutta katsotaan nyt vielä, että löytyykö täältä oikeastaan niinku yhtään mitään. Tuolla Eagle Isle vai mikä ihme tää nyt ikinä on. Täältä löytyy vaan etiä ja muuta tällaista. Täällähän on vaikka mitä kivaa. Juusto. Kaikki mitä se ottaa on juusto. Otetaan nyt ruokaakin täältä mukaan. Kaikki mitä vaan irtoaa, niin mukaan vaan. Miks täälläkin on jotain? Tuskin mitään. Siinä on joku kartta, mutta en voi ottaa sitä. Mitähän täällä on tapahtunut? Täällä ei ole mitään ottamisen arvosta, okei. Mikäs tää nyt sitten on? No joo. Lähdetään nyt pois täältä. Hetkinen, missä perseessä se hevonen on? Aha, se on lähtenyt tuonne tielle, saatana. Tuo kunnossa. Saatana. Menee sen läpi. Nyt rupes satamaan. Saatana.
Toi metsästys sitten vähän myöhemmin. Okei, täällä näkyy olevan joku. Täällähän se. Katsotaan mitä se sieltä löytyy. Okei. Otetaan palkinto sieltä. Okei, pitääks mennä johonkin? Onkohan täällä muita pelaajia? Ei varmaan edes oo. Ei oo nyt. No sitten. Oho, mitäs täältä löytyy? Select. Vaikka toi. Ja näille tuli yhtäkkiä hintaa. Equip. Okei. Jaha. Tää mihin meidän pitää sit mennä. Onko kauaskin? No ei ole kauas. Täällä olisi paljon noita hevosia sit ainakin. Okei. Start matchmaking. Jahas. Mitäs täältä tulee? Joku tehtävä. Okei, täällä on 2 tyyppiä. Okei. Olemme valmiita.
Nonni. I win again. Did Horley send you, Pop? I'm Clay Davies. This is my brother, Clyde. He don't talk. Maybe you two will get along better. Maybe not. Listen, I heard you wanted to earn some money. So, there's a gang of ne'er-do-wells. They are a bunch of degenerates, not good people. They're out of Manzanita Post with a bunch of horses they stole from me. Well, that's a lie, but they stole them off a fella I was gonna steal them off of. Maybe you could get them for me. You think you could do that for me, Pop? Oh, look. Here are your friends. Well, good. Meet me at the stable in Blackwater once you have the horse flesh. And I'll pay you good. Oh, and Pop, Horley wanted me to remind you, any decent work you can find, take it. But just try to stay out of trouble. Oh, and once you give me those horses, well, after that, we'll talk again. Oh, I do so enjoy these conversations. I'm used to them on account of my brother. Let's go, Clive. Miten tuo lyhyellä on tollain tumma ihan äijä? Mä yritin ite laittaa sitä ihon väriä tummemmaksi, mutta ei se mennyt. Kaveri sun hevosessa on tuolla. Otti minun hevosen, saatana. Mitä täällä nyt ampuu? Nää on sivuleet vaan nää.
Well. Horley was right about you, dead right. Ain't that dandy? Get that horse hidden away, Clive, and ready to move out as soon as we can. All right. Here's the money you earned. Now listen, Horley came by and gave me a message. He said to go see your friend Cripps up at your camp. Now listen to me for a second. Any other decent horses you find, we'll buy them. Just as soon as we are set up, okay? Nice meeting you. You know what? Hold on, boy. I call him boy because I'm older. 30 minutes, he went black. Let's give our friend here back the horse. It's yours. A sign of faith and future business. If you want to buy any extras or sundries for the animal, head inside. They've got a lot available. See you soon. Come on, Clive. Okei. Minkä se rotunen tää on? En mä tiedä, mutta on saa ainakin ilmaiseksi. Care package, mikä tää? Kai meidän pitää tommonen ostaa. Eikä se nyt hirveen kallis olla. Aha. Kai näitä voi nimetä myöhemminkin. Tai sillä nyt vaan, että horsin saatana. Saa olla nyt horse. Takastaan, että tolla. Nyt se on. Tää näyttää joltain uudelta. No maksaa jo vähän se. Miten mä voin muuttaa tän ulkonäköä?
Niin joo. Tota rekulaa. Sitä on toi. Hetkinen, mitä vittua aina maksaa? Voi helvetti. Mä oon nyt menettänyt kaikki rahat, saatana. Hups. Mä en huomannut tuolla alhaalla, että nää maksaa. Mä oon nyt menettänyt oikeastaan kaikki mun rahat tähän hevoseen. No voi helvetti. Mites tässä nyt tälleen kävi? Mä en huomannut siellä. Mä luulen, että ne on... Niitä pystyy ihan ilmaiseksi muokkaamaan. Me ollaan nyt sitten köyhiä, saatana. Missä nyt pitää mennä tonne? How do you get on with Clay Davies? Horrible little wretch, in my opinion. Pop this and pop that. I'd like to pop him, a slime bucket. Anyway, I've got everything set up. Well, what we have so far, place is pretty nice. I think you did a good job for you. I'll earn my keep. When you get too old to fight, what choice have you got? It's either work or beg, and I'd rather work. Oh, I saw Horley. Now, he wants you to come down and meet him in Blackwater when you get a chance. I think he might have some work for you. Oh, and while you're out on your travels, you may see some folk with employment opportunities. Good folk, bad folk, looking for a tough guy with a gun to help them. Up to you if you listen to them, I guess. You know, I used to like that kind of stuff. One time, I almost helped a clown steal an elephant. But that's a very silly story. Welcome home. Make yourself at home. It is your home. Okei. Mitäs me täältä voi tehdä?
Mikähän tää nyt sitten on? En tiedä. Siinä on kaikki kaverit. Sitten joku Krell. No jaa. Tää on silleen, että hetkinen. Toi pois ja nyt ainakin toi pois. Sitten on näitä ruokaa ja näitä. Pistetään vaan kiinni. Onks nää tämmösiä, mitä mä niinku tarvin, että mä pystyisin tekemään?
En tosta mitään, ettei käy silleen niin kuin äsken kävi. Se lähtee jossain vaiheessa kokeilla sitä metsästystäkin. Mä pystyn tästä muuttamaan näitä. Tää on vähän niinku GTA, mut 100 vuotta sitten. Käydääs kattoo tätä. Täällä on jotain. Stronger. Tuolla mikäs tämä on? Racer, yes. Eli me nyt pystytään nähdä kaikki nää täällä. Täällä on kaikkea tollasta. Täälläkin on. Musta tuntuu, että nämä keltaiset on tärkeitä, koska nämä on niitä tarinajuttuja. Täällä on näitä pelaajia, niin mä oon aika varma, että kohta tulee kuulosta kallaa. Well. Who's that, Harley? Who's that Batman? Hello, Mr. Jones. I said, who is that? Is that a kind man? Is that a good man? Is that a bad man? Is it the devil? Maybe it's all of them at once. Maybe there ain't no devil. There's no kindness neither. Oh, you is always a strange one, Harley. How is Mrs. Leclerc? About as you'd expect. I expect a lot. It's mighty bad business. Leclerc was a good man, a fine man. That he was. And this fella? Well, that's their business. Oh, that's the world's business. The world's business is kindness and gentleness and evil and brutality. What else is there, mister? Well, there's a whole lot else besides. Like lust and greed and stupidity. Oh, Mr. Jones is stupid. Oh,
old Jones is old. Old Jones has cooked himself in the sun. I know. Get yourself something to eat. There's fellas need help. Maybe this fella can help them. Maybe. They're on the run. That ain't my business. My business is what they do hereafter. That's my business. Well, they certainly need money. Yeah, there's always money. Money for them is as good, and money for them is not so good. But well, maybe they could first go see the sheriffs and see what work is afoot. I reckon, well, for now at least, we might as well try. The sheriff at Blackwater, he needs help. Not the fella that arrested him. That was the marshal. The police chief, he's a decent enough fella for all we know. Poor bastard is overrun, and he don't want old Jones. There's a couple other sheriffs that need help. A fella from Valentine, he's at the Painted Sky Ranch. The Tumbleweed sheriff's at the Tumbleweed Jail, and the Blackwater sheriff, he's at Pike's Basin. Maybe that'll show us what kind of fella this is. Go and pay them all a call. That's what I reckon. Maybe. I guess we will see. Meet me back here after you've seen them. Siinä taas veneilöitä. Sehän lähti. No saatana. Ketään. Siellä on joku tehtävä. Täälläkin on samanlainen. En mä jaksa vielä noin kauas mennä. Täälläkin on. Luulen, että tästä ihan tässä lähellä. Ja mikä mulla oli tässä? Eikö tässä ollut äsken joku? Ei ole vittu enää. Kahveen sit täytyy lähteä johonkin tonne. Mikä toi oli? Tää on vissiin lähinnä. Sekin on aika kaukana. Kattaa toimii silleen, että se menee silleen sinne, mihin sä oot sen laittanut menemään. Mitäs täällä tapahtuu?
Mihin mä lähdin nyt menee? Aha. Mä vaan katon mihin se menee. Katsotaan mihin me päädytään. Päädytäänkö oikeaan paikkaan? What the devil was that all about? Another day on the move. Täällähän tää vetää. Pystyn mä vaan karttaa samaan aikaan kun se menee siellä. Pystyn. Mä pystyn kartasta seuraamaan, missä se menee. Tämä on just hyvä asia. Siinä on jotain. Joo, kyllä se näköjään menee aina sinne mihin pitääkin. Pystyn täältäkin tekemään kaikkea. Pystyn vissiin menee tarinaankin täältä ja... Okei. Ja tääkin on tällainen tehtävä. Tehdään saatana. What are you gonna do about it, Sheriff? About what? My stolen property. Well, ain't much I can do about it. I ain't got the manpower to go after Bob Crawfish.
Howdy. How do? I pay your goddamn wages, me and folks like me. I'm sorry, Mr. Arnsdale. Really, I am. But there ain't nothing I can do about this. Now without more support and funding... Will you go for me? Wait, what? Go. See if you can retrieve my lawful property from some goddamn thief. Ain't nobody knows who took your stuff, mister. I seem like some kind of liar. Is that why you won't help me? No, but... Listen. Get me Bob Crawfish and his closest associates by any means necessary. No. Not by any means necessary. Kill nobody. Ain't nobody convicted of nothing. I was robbed. Get them and bring them to me just down from Fort Riggs Station. You'll be handsomely paid. Sheriff. Mr. Arnsdale. Totta kai. Totta kai. Joku lähti menee. Tuleekohan tänne nyt ketään vai ei? Kai mä sit täytyy mennä tonne. Mikä toi on toi +5?
Mitä helvettiä tää tekee? Minkä ihmeen takia sitä voi lyödä? Kun sieltä tulee vaan niin. Ampuu vaan. Jaha. Tonneko johonkin se jäi se mun hevon? Tehän mun hevonen voi olla yhtäkkiä tuolla.
Joo. Siinä meni taas joku. Siinähän niitä eläimiä menee. Oikeastaan pystyykö mä... Pitäis mennä johonkin Pitäis löytää sellainen paikka, mistä pystyy myymään noita. Siellä on ainakin porukkaa nyt, mutta mennään sinne. Äkkiä tossa on noita. Mikä toi ääni? Täällähän on hevosia.
Totta kai. Tonne mun pitää mennä. Mitä vittua? En tiedä eikä kiinnosta. En tiedä eikä kiinnosta, ne on jossain. Mistä minä tiedän? Sure, I'm buying. All right, I'll take it. A lot of folk coming by. Good enough. Seems everyone with a... This poor fella been torn up. Drops the price, I'm afraid. Totta kai. Sitäkään olisi paljon kivempaa pelata sitä tarinaa. Ei jos koko ajan näitä tollasia, ketkä tulee vaan ampumaan koko ajan. No joo, mutta tää striimi taitaisi olla tässä ja kahvia. Joo. Ja toki tykkäis, jos haluat lisää striimejä tai videoita kyseisestä pelistä. Ja me nähdään ensi striimissä kautta videossa. En tiedä pelistä, mutta se olisi sitten näin kuvia tunnelmiin.